niin selvästi, että miksi Valkean tämä nyt pitäisi voittaa. Ja nyt tulee peli hieman siirto. Valkean siirto, niin. Niin. Ratsui kahteen, tulisi daamien vii shakki ja daami lyö E2 ja musta voittaa. Mutta olet oikealla jäljellä. Uhataan sitä ratsui kahta pelaamalla kuningas H1. Kuinka ollakaan, niin musta on täysin avuton. Nyt valkea uhkaa ratsu E2, jonka jälkeen sitten tulisi torneille F2. Mustalla ei kerta kaikkiaan ole mitään siirrettyä sitä vastaan, tätä ajatusta vastaan. Lähetti ei voi poistua uhanalaisesta ruudusta F2. Siinä on esimerkiksi, sanotaan, jos tulee vaikka lähetti H4, niin daami B7 tekee pihvin. Tosin minä siteraan nyt Kasparovin monomaa. Tämä ei ole niin helppoa kuin se alun perin näytti. Mä ajattelin itsekin, että joku ratsulöö G6 voittaisi tässä, mutta kuulemma ei voita. Mutta sen sijaan on tämmöinen kummallinen tietoinen variantti, että ratsu E6. No, siinä se ei ole vielä mitään kummallinen siirto. Tukkoja daamia. Ai, niin, ja sitten toinen siirto. No, ainakin tämmöinen suora juoksutus voittaa. Tämmöinen suora juoksutus voittaa. Sitten näistä mahdollisista poikkeamista. Nytkö se karkaa tuonne C3? Ei kun, joo, nimenomaan siitä, että pitää pelata tää, ettei se pääse karkaamaan C3. Niin, nyt tähän se on. Ja nyt tota... Nyt on paljon reitä. Nyt on paljon reitä ja tota... Täytyy siis antaa toi daami. Ja sitten tässäkin vielä otetaan välishakki tästä näin. Ja sitten lyö daami ja sitten lyödään H7 ja voitetaan. Mutta ei niin ihan G6 tippuu sen jälkeen. Aini vois ehkä se voi olla oikein. Aikamoinen muna. Joo, ei tää. No, Helvi pelasi torneja A2. Hän oli siis varautunut siihen ratsui kahteen tällä, koska nyt ei sitä piesiä siellä menetä. Mutta nyt tulee välisäkki täältä. Mikä olisi ollut myöskin ratsu C1? Näin. Niin. No aloitetaan tuolla. Eikö se nyt alustaukset näyttäisi kesänä? Mutta tämä Dambi 7.
Ratsu siihen ei katso. Näin niin, ratsu tietysti ei katso. Niin, kun siis tämä idea on siis tietenkin se, että jos ratsu lyö D4, torni lyö F1, kunkku H2, lähetti D1, torni G3. Ratsu F3, niin musta saa tasapeli. Kyllä. Mutta kun tätä ei valita, otetaan siis tuo dambi 7. D4. Niin. Dambi D7. Ja nyt dambi ei voi tulla väliin, koska se on vaihdetta, se otettaisiin tää pois. Näin ollen kuningas joutuu siirtymään. No kun pojat 8 saisi muodollisesti paremmin, mutta se päättyy kyllä samaan. Niin. Nyt se daami ei enää ole F3:ssa. Suissa. Tuli lähettely edelleen ja sitten vielä musta pelasi vielä muutaman siirron ja voitto. Uskomaton tämä loppuryhdistys. Jota on ilman muuta koko maailmanmestarin historian yksi kovimmista pelistä. Anteeksi? No siinä saattoi tulla jo pari rakkia sillä tavalla, että se ei tipu heti, mutta tuota. Niin, mutta siis musta otti jonkun välisäkin tässä siinä. Niin, ja sitten näin, ja sitten vasta löytään. Mutta tämä oli joka tapauksessa luovutuskypsää. Joo, joo. On se hienosti pelattu. Niin kyllä, muussakin talossa todella hienosti tämä peli. Tämä on ansaitusti legendaarinen peli. Kyllä. Ja tämä ratkaisi sen ottavan sitten lopullisesti. Joo. Kiitoksia Jouset. Kiitoksia. Oli se jonkin on jätkä toi. Mitäs se oli ensi viikolla? Toilla. Ensi viikolla Turmeen Harri tulee esittelee valmistelusottelujen alkutahinoja. Ei ennen pohtelua. Yleensä sinne ketään olisitko sä vapaaehtoinen? Ei, no voisi olla joku maksaisi. Joo, ei kyllä me ollaan ihan noin kansainvälisten tietoliikenneyhteyksien varassa. Ei kannata sinne porukkaan. Ei. Sulla poikia.